Moi, mä oon Jarno, yksi nousun kippareista, ja me jatketaan tätä Emman kanssa aloitettua solmusarjaa. Nyt meillä on tilanne, normaali tilanne, eli veneen pohjalla on köysi, joka on täysin sekasi. Ja tää pitäisi saada siististi nättiin kasaan, eli koilata. Mun tapa on se, että etsitään se köyden pää, jos on selviä solmuja, niin ne voi tietysti setviä. Mutta sit lähdetään tekemään se tästä, eli mä laitan ton köyden pään roikkumaan tonne ulos, kohtuu pitkänä. Ja sitten vedän sen tänne kädellä. Ja kierrän sitä puol kierrosta silleen, että se menee nätille lenkille tuohon. Ja sama toistuu tässä. Se asiassa oikein mukavasti. Ja nyt meillä on tässä itse asiassa solmu, joka me saadaan korjattua, kun vedetään se tosta tää paketti läpi. Nyt se on taas vapaana. Jatketaan hommaa taas tonne kauas puolikierrosta. Se pysyy koko ajan nättinä tällaisena, että tuolla on reikä, se ei yhtään luikertele, eikä ole kaseilla eikä mitään muutakaan hassua. Ja saman pituinen suunnilleen tulee kaunista jälkeen. Vedetään se loppuun ja mä vähän nopeutan. Ja sitten aletaan olla loppuvaiheessa. Meillä on tässä viimeinen kierros, niin tehdään se sitten niin, että otetaan toi vielä tämän suoraksi, niin sitten lukitaan tämä paketti kiertämällä tämä irtoköysi tästä. Mä vedän yleensä 3 kertaa tällä tavalla tän ympäri tiukasti, eli se on tuossa paketissa, ja sitten se viimeinen osa tosta 1 kerran läpi. Sitten meillä on koilattu köysi, joka on helppo ottaa käyttöön pelkästään työntämällä toi, ja sen jälkeen tää aukee tällä tavalla ja meillä on käyttövalmis köysi. Jotkut tekee niin, että ne vetää 2 kertaa tän. Mä teen itse 1 kerran, koska yleensä se on nopeampi käyttää. Eli tää on saman tien käyttövalmis ja meillä on siististi köysi, joka ei mene mutkaan. Siinä oli köyden koilaus. Noin, ja koska poikkeus vahvistaa säännön, niin nyt meillä on tässä tää niin sanottu shotti. Eli tehdään tilapäinen poiju sukelluspaikan merkitsemiseen, niin tätä köyttä, mikä on täällä pöntössä, niin tätä ei saa koilata sillä tavalla, kun äsken katsottiin kiinnitysköysien osalta, vaan tämä pitää laittaa kiertämättä suoraan tänne pönttöön sisälle, jotta kun se lähtee ulos, heitetään ulos, niin sitten se tulee sieltä sujuvasti. Eli se saa olla tällaisena syherrynä siellä, ja jos se on siististi, niin silloin on ongelma.